et niin kun, vaan mitä heitä sanoi, että tämä on vähän outoa, että ei sanotaan, että miljoona haluaa kohdata, osata riitoja vastaan. Sitten kun mä kysyisin kysymystä, joka on relevantti teidän äänestäjistä, että suurin osa ei usko islamista maista tulee sopeutuvan, ja te ette suostu vastaamaan. Sanna Marinpuolta suoraan venäläisestä Lähi-idästä Afrikasta tulleet, ei ole mihinkään kotoutunut, niin minkä takia? Että jos joku on pakolainen maasta, niin heitä pitää auttaa, jos heillä on... Siis Tanskan demarit pitää ihan erilaista maahan, paljon tiukempaa. Miksi te ette voi pitää? Tanskan demareilla on omat vakaumuksensa ja meillä on omat vakaumuksensa. Onko se niin kuin jotenkin ihmisoikeusten vastasi, kun sun muita? Enpä nyt en tiedä, mutta... No niin, pitäisi vähän tietää. Muidenkin YK-maiden mukaan on allekirjoittanut, että pakolaisia autetaan, jos heillä on täysin hyvä syy olla pakolaisia. Ei tästä ole mitään, mikä syy, kun tähän houkuttelusta halpotyövoimaa sitten lisää. Näin, mutta kyllä tämä näkee teidän avoimuuden. Te ette suostu niin kuin vastaamaan mihinkään. Tässä kävi muuten joku... Terve. Otit kuvan tuosta, että on... Okei. Okay. Lähteekö tämä johonkin? Tämä on aika yleistä, niin mä kysyisin, että onko teillä joku semmoinen, että te... Totta kai saa. Te niinku pistätte johonkin muistiin ja sitten... Sano, kerrotko mitä te teette? Otatte muista kuvan ja sitten sanotte, että... Kerrotte minusta jotain vai jotain vastaavaa. Tämä ei ole niin kuin ensimmäisen kerran, kun kuvataan. Tästä poruksesta. Ai jaa, okei. Okay. Voi olla, mutta joka tapauksessa tässä on aika usein, että mä puhun vaikka kuvaa kameralla. Niin... No mihin sä laitat kuvaa? Ei, mä videon sen. Mä sanoin, että miljoona. Mihin se video? Omalle YouTube-kanavalle. Joo, joo, joo. Sulla on sinne kanava. Joo, takarilämmäkin on katsomassa sieltä. Okei. Okay, nämä ei nimittäin... He sanoivat, että se on avoimia. Hei, miksi he ei voi vastata mun mitä kysymyksiin? Mitä puoluetta sä... En mitään. Oot sä sitoutumaan? Joo. Sen takia mä voin kysyä esikysymyksiä. Niin, tämmönen juttu, mutta sä et vastaa. Tää ei oo siis... Kuuntelepa nyt, mä sanon tän loppuun. Eikö mä luulen näin, että sä saisit parempia vastauksia, kun sä oot video? No, koska se, että eihän nää tavallisia ihmisiä... No miksi ne ei voi? Ne on jotain kunnanvaltuutettu. Media esittää kysymyksiä näille, niin niitä pitäisi mediassakin, niin miksi ei ole yksityiselle ihmiselle? Mä luulen, että kun ei nää semmosia politiikkoja, se on erityisesti kansanedustajia. No, mutta nekään ei suostu vastaamaan. Ei varmaan, niin, mutta nää varmaan suostuikin, mutta eihän tavallinen ihminen ole... Siis ei suostu puhua kameralle. Tänne enempää nämä kuin kansanedustajat, jotka ei suostu. Siitä on kokemus. Jos he sanoo, että on avoimia, kun mä esittäisin niille kysymyksiä, kato, kun jos Sanna Marin puhuu suoraan venäjästä, se on venäläisten oma vika, että hyökkää, niin miksei puhu lähi-italaisesta suoraan? Se voisi sanoa, kun ei ole kotoutunut mihinkään länsimaahan, miksei siitä voi puhua suoraan? Miksi? No niin, näin puhuu. Ja ne ei välttele sitä. Sama asia, mutta ei ole. No mun täytyy jatkaa. Joo.